näköinen. Mistäköhän nämä on nyt nämä kaikki raaka-aineet kotoisin? Olemme nyt täällä Herttoniemen ruokaosuuskunnan pellolla, jossa ravintolakoulu Perhon tarjoilijaopiskelijat Henna ja Niko sekä ravintola Perhon vuoromestari Riikka yhdessä keräävät raaka-aineita tämän päivän lounaalle. Pellolla on myös mukana Herttoniemen ruokaosuuskunnan maanviljelijä Heidi Hovi. Heidi opastaa Hennaa, Nikoa ja Riikkaa siihen, että mitä kauniin raaka-aineita pellolta tänään kannattaisi kerätä. Täältä välistä löytyy tätä apilaa, eli tätä luonnollista typen kerääjää. Eli se ilmastopalveluita hyödyntäen kerää. Siellä on bakteeri juurissa, joka kerää sitten ilmasta typpeä maahan. Ja sitä kautta sitten nämä saa luonnollista lannoitusta. Apila ei ole rikkakasvi. Apila ei se ole rikkakasvi, vaan se on hyötykasvi. Joo. Joo. Sä voit ihan sieltä niin periaatteessa tyves, kun sä saat. Pelottaa, että nyt on väärä. Leikkaan vaan kokkaan. Ei mä sit, jos ei semmonen, että mitä haluaisin. Sä voidaan laittaa niinku annoksia melkein koko tässä näin. Näitä isoja nyt ei ole. Niin se oli jotain, että piti jättää. Et sit, kun... Joo, varmaan ihan. Ja täällä pitää jättää tää niinku tämmönen. Niin kuin, oikeastaan kaksi kerrosta ruusuketta siihen ylös, koska siitä se jatkaa, jatkaa kasvuaan. Eli täältä voisi niin ottaa tosta alaspäin. Joo. Ja voi vähän itse valita lehtiä, millaisia lehtiä. Otetaan taas kelta, taas kellertävä. Sitä ei kannata. Lamopinaattia, eli ei sitä ihan pinaattia. Ja otan aina ton päädyn tosta, jolloin täältä lähtee nämä uudet. Joo. Tosta lähti taas niinku uusi kasvuun. Mm. Tässä on meidän komposti. Elikkä meidän ideologia on se, että jäte on ihmisen suunnitteluvirhe. Eli luonnossa ei tule jätettä. Ja kaikki, mikä pellosta otetaan pois, niin palautetaan jotain kautta maa. Tos.
Tässä tosiaan nämä muikot on puruvedeltä. Sitten kaikki kasvikset on Herttoniemen ruokaosuuskunnan pellolta. Ja sitten näihin porkkanoihin käytetty hunaja on meillä täällä perhossa itse tuotettu. Hyvää ruokahalvoa. Sillai, että toinen menee niinku täällä toisessa tai täällä penkin välissä. Tässä on yksi penkki. Yhdessä penkissä on kaksi riviä ja sitten aina penkin välissä on riviväli. Niin ottakaa parinkaa yksi penkki aina ja menkää niissä riviväleissä. Ja me joudutaan nyt tehdä sillä, että joka toinen pari lähtee ylhäältä, koska muuten te ette mahu menee samaan aikaan.